Ja huomenta. Tajunnan virtaa. En viime viikolla muistanut tähän tajunnan virta jaksoa. On ollut opinnäytetyön parissa aika paljon. Mut se on hyvällä mallilla. En tiedä miten jatkan sitä. Niin no panic sen suhteen. Siellä on ruohonleikkurit pihalla. Meikä on päättänyt, mitä mä aion tehdä minun elämällä. Tai minkä suunnan me otan. Ja minun pitää säästää rahaa, että me saan ostettua metsätontin. Ja että mä voin rakentaa mökiin. Ensin mä rakennan sinne saunapirtin. Se on siis niinku sauna ja sit niinku pirtti. Silleen suht pieni, mut semmonen, että siinä mahtuu sänky. Ja semmoista. Niin sen rakennan ensin sitten sinne. Toki ensin pitää hommata työkaluja. Hyvät työkalut. Ja haluais hommata työkalut, joilla pystyy tekemään silleen ilman sähköä. Koska jos on metsän keskellä, niin on parempi, että on hyvät työkalut, jotka toimii ilman sähköä versus, että olisi työkalut, jotka vaatii sähköä. Ja joo, se on jännittävää. En tiedä. Ei se nyt niin vaikeaa voi olla. Rakentaa möksä kirveellä. Ja käsiporalla ja sahalla. Luulisin ainakin, että se ei voi olla niin vaikeaa. Toki olisi ehkä ihan hyvä joku koulutus olla siihen, mutta aika huonosti löytyy semmoisia niinku perinteisiä kirvesmiehen taitoja omaavia koulutuksia. Ja myös tuntuu, että minun valtion takaama opiskelujakso on ohi. En tiedä miten se toimii. Joo, mutta tänä aamulla heräsin valppaana ja avoimena työmarkkinoille. Kaikki apurahahakemukset on taitu mennä jotain apurahaa ja hakemusten hakemisen aika. Apurahojen hakemisen aika on mennyt ohitse. Niin. Mut niitä voi sitten miettiä syksyllä uudestaan. Onnessi. Saakeli. Kyllä sitä niinku häätystieten jotakin työtä saada. Mut se varmasti järjestyy, kun vaan etsii ja hakee. Kyllä ajattelin hakea sitten Lappiin myös töihin vielä. Jos nyt käy, ettei täältä Kankoon päästä löy mitään paikkaa. Olisi kiva päästä tekemään taiteellista työtä kesäksi. Mutta
Ja kyllähän me sitä teen, kun sillä mulla on näyttely tulossa nyt syksyllä taas Cafe Rock-fiiniin. Niin tulen tekemään sitä taiteellista työtä ja sitten mulla on se näyttely siellä. Niin en tiedä. Mut sit niinku ihan silleen mä tarvisin rahaa ennen elokuuta. Et pääsee hellunkaan reissaa. Tässä pääsee reissaa. Race. Amazing race. Race. No. Kyllä nyt meidän vaan keskittyä, että mulla on seuraavaksi keikka. Ylihuomenna. Oi saakeli, onko se ylihuomenna? Jännittävää. Ja tänään on pitänyt varmaan tulla opponoinnin. No emme. Joo. Vois miettiä jotakin muuta. Wow! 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 Meikä tällä hetkellä verhot on auki. Kello on 1:15, mut meikä on sängyssä. Ja köllöttelen. Vois varmaan joogata tän jälkeen. Meikä vois joogata. Jooga. Vois sanoa, että mä oon herännyt aika hyvällä tuulella tänään. Vaikka on ollut kaikenlaisia asioita. Kaikenlaisia ressin aiheita on opparia ja opinnäytetyötä ja työttömyyttä. Oh. Mut jotakin minun pitäis nyt niinku keksiä itselleni tässä tekemistä tästä. Ja minä en tiedä, että tai niinku minusta tuntuu, että joo, voisin mennä töihin ja kaikkea, mut sit mä niin kovasti haluaisin keksiä jonkun muun tavan tehdä rahaa, kun olla taas kokkina tai tehdä semmoista työtä, mistä minä en tykkää, koska minä oon tehnyt paljon työtä, mistä minä en tykkää rahan vuoksi ja sit se vaan jotenkin syö minun sielua, se vaan kuihduttaa minut. Se näännyttää minut ja se vie minun elämän halun ja se laittaa minun sisäisen lapsiin semmoseen häkkiin. Jonka odotustilaan. Se tulee yksinäiseksi. Ja minun sisäinen lapsi haluaa leikkiä. Ja se on hyvin aktiivinen lapsi. Niin jos me menen jollekin saakelin tuotantolinjalle, niin se vaan kuihtuu siellä. Hyppii seinille. Se hyppii minun kehoni seinille. Enkä minä jaksa semmoista. Eikö se tunnu kivalta? Niin mieluiten tekisin niinku taidealan töitä. Mutta ne ei oikein ole rahakkaita. Sillä tavalla, miten me tarvisin, että ne on. Sitten olisikohan tuurilla olla jossakin jotakin kesänäyttelypaikkaa auki. Niistä voisi ainakin tehdä kesänäyttelyyn. Voisi ehkä vielä hakea työskentelytilaa kesäksi.
koululta. Sekin voisi olla. Se voisi olla. Kyllä. Ai niin, minun piti kokeilla sitä piirtämistä. Ehkä meikä tän jälkeen koitan asettaa ton padin jotenkin kuvata sen kameralla. Ehkä tuossa keittiön pöydällä se onnistuu. Niin mistä sen tietää? Ehkä meikä alkaa tekee YouTubea. Sitten se tulee mega jätti hitti. Toivotaan niin. No. Nää on varmasti semmosia, tai sillä, että niin, Tajunnan virta podcastihan tää on. Siis kun tää on mitä minun päässä liikkuu tällä hetkellä. Ois myös kiva päästä siitä irti. Ei tarvis miettiä sitä asiaa liikaa. No. Kylläpä asiat selviää. Selviää. Eilen olin koululla. Luulen, että oli yksin. Sitten meikä laulu siellä ihan täysin. Serenoin menemään. Kunnes huomasinkaan, että en oo koululla yksin, vaan siellä on joku muu. Siellä oli malli nimeltä Juuso, mies se tiesi. Ei se tiennyt, vaan se... No varmasti tietää paljon asioita, mutta siis se kuuli, kun me lauloin. Ja sitten me naurettiin. Ai niin, siitä puheen ollen pitää hakea sitä mallin työtä myös. Vois melkein kysässä Matilta. En usko, että koululla on semmoisia kesäkursseja, missä tarvitaan. Mut sattuiskohan Kankaanpään taidekoululla olemaan kesätyöpaikkoja? Ihan vaan miksei. Kankaanpään taidekoulu kesätyö. Ei täällä lue. Ei lue, että olis. Damn. Matala painepesi. Mut meikä hakee kyllä. Joo, kyllä meikä tekee niin, että meikä hakee silti kokin paikkaa. Ja sitten niin, no siis sehän olisi tietenkin, että jos olisi semmonen niinku apurahameininki, joka sitten seuraava... Wow. 9.5.–31.5. Oho. Tää alkaa niinku sutviutua. Wow. Tai niinku, mitkä on ne perkit, mitä meikä saa, kun meikä valmistuu taiteilijaksi? Tai niinku... Tai kaihan se tuli silleen niinku arvattavissa, kun meikä niinku... haki tähän kouluun, ettei tää niinku työllistyminen ei oo niinku silleen yksioikoinen juttu, että aika silleen...
niinku itsestä lähtevää työskentelyähän tämä on. Mutta no, mut ainakin tää on mukaan. Ainakin se on niinku semmoista, mitä meikä oikeesti haluaa tehdä. Ja mitä meikä tekee. Huolimatta siitä, että onko se niinku taloudellisesti taattu ala vai ei. Silleen teen sitä kumminkin. Ajattelin hakea siihen koneensäätiöltä voisi hakea jotakin. Ne myöntää niin hulluilla asioilla apurahaa, että ihan hyvin voisin minäkin saada sellaista. Joo. Mut se siitä. Kirjoitin siihen opinnäytetyöhön niinku subjektiivisen ja objektiivisen todellisuuden toiminnasta, miten ne on vuorovaikutuksessa keskenään ja miten magiaa ja rituaalimagiaa on käytetty näiden todellisuuksien saralla ja miten me itse käytän sitä. Miten itse käytän sitä tuossa taiteessa tai miten niinku sitä rituaalimagiaa ja magiaa on käytetty niinku performance-taiteessa ja miten minä itse käytän sitä. Ja. Joo, tuli ylemmältä taholta terveiset, että ei voi käyttää kirjoituskoneella kirjoitettua tekstiä, mistä me on tietoinen, mutta meikä vaan laittoi ne nyt sinne, koska meikä ei tykkää kirjoittaa normitietokoneella. Kirjoituskoneella on niin kiva kirjoittaa ja tuntuu, että siinä on semmoinen hyvä flow. Bling! Niin ihania ääniä ja jotenkin se sen koneen fyysisyys ja se on semmoinen mekaaninen laite. Itse asiassa huolsin sitä, opettelin huoltamaan minun koneetta ja sekin oli aika ihan mielenkiintoista. Mietin vaan, että mitäköhän öljyä niissä koneissa pitää käyttää, koska niitä pitäisi vissiin rasvata jollain tavalla. Mut mie en löydä. Mulla on semmonen Student 350 TR on se minun kirjoituskone. Ja mie en löydä mistään, että niinku... Siis se on varmaan joku off-brand kirjoituskone tai jotakin, koska sitä ei niinku... Mie en löydä siihen niinku minkäänlaista huolto-ohjetta tai mitään. Ja... No en mä mitenkään hirveän syvästi siihen perehtynyt, koska se ei varmaan olisi vaikea löytää, että mikä se öljy on. Mut sit se on joku, mä en tiedä mihin paikkoihin sitä pitää laittaa. Ja miten sitä joku... Ja mut mä kuitenkin puhistin tuon minun koneen imuraisen ja... Sitten vaan puhistin ne iskurit tai ne, jotka iskee niitä kirjaimia, niin sitten puhistin ne hammastikuilla ja topsipuikoilla. Niin nyt se kirjoittaa taas hyvin. Mulla on semmonen ongelma, että se niinku 1 ja 2, niinku, ne on semmosia, että ne niinku jää pohjaan. Ja ne ei nouse oikein hyvin. Mä mietin, että miten sen saa korjattua. Ja... Joo. Mutta oikeastaan pitäisi tuoda takas se, että saa... Että kaikki koulujutut saa myös palauttaa fyysisenä kopioida, koska meikä tarvii sitä, eikä ymmärrä digitalisaatiota ja digitaalista maailmaa. Eikä siinä vaiheessa, kun on niinku VR mennyt niin pitkälle, että voidaan tehdä siellä niitä, niin sit siinä olisi jonkunlainen fiilis. Mut sit tuntuu, että
että kun tekee niinku silleen digitaalisesti, niin sit se vaan menee jonnekin tiedostojen viidakkoon ja enkä myös niinku tajua silleen ihan, että kelle mä teen niinku oppareja tai mihin se on menossa tai niinku. No mä ymmärrän sun pointin, että niinku silleen, että osaa jäsennellään kertoa sit omasta taiteesta ja silleen niinku laittaa se vaikka historialliseen kontekstiin tai jotakin. Mut niinku kelle mä teen sitä sit niinku loppujen lopuksi. Et onko se niinku se, ehkä se on varmaan mulle itselleni vaan sitten loppujen lopuksi. Mä oikein tuohtumaan. Tai mä en tuohdu siitä niinku ite työstä, vaan mä tuohdun siitä, että se on niin tarkkaan määritelty. Ja sit se on niin semmoisessa digitaalisessa muodossa. Ja meikä ei vaan ite ymmärrä sitä. Hauska, se oli luettu. Haluaisin vastata, että tiedän, että siinä ei voi olla kirjoituskoneella kirjoittaa tekstiä, mutta se nyt oli vaan se, missä muodossa minun teksti oli. Ja minä sitten niinku kirjoitan sen puhtaaksi vielä. Se on myös, miten sattuu kirjoitettu. Paljon kirjoitusvirheitä. Mut joo, mä tekee nyt sitä sillä, että mäkin kirjoittaa sen ekaa kirjoituskoneella ja sitten mäkin kirjoittaa sen puhtaaksi niinku Wordiin. Mut se on vaan vähän mälsää. Mälsää, että se ei voi olla semmoinen. Mä haluaisin, että se olisi vaan semmoinen visuaalinen pläjäys myös se oppari. Niin siitä puheen ole mitään ottaa parempia teoskuvia. Mut niin. Haluaisin, että se voisi olla. Kyllä nämä asiat tästä lutviutuu. Kyllä ne lutviutuu. Toivottavasti siellä päässä on ollut hyvät kevät ja teillä on kaikki hyvin. Toivon, että kaikilla ihmisillä on kaikki hyvin. Koska ei oo mitään hätää. Niin, mitenköhän slide-kitaraa soitetaan? Ostin samalla tommosen lasisen sliden, kun ostin kitaralaukun minun akustiselle kitaralle. Mulla oli bändikaverilta pitkään, bändikaverilta pitkään lainassa akustinen kitara, tai se sähköakkari ja sen kitaralaukku. Ja sitten vihdoin ostin saman merkki, se on semmosen Takaminen. Se sähköakkarin. Oli kyllä todella hyvä ostos. On tullut soittaa paljon sit. Tänään mäkin kyllä viettää kotipäivän. Mäkin siivoilee kotona ja sit mäkin vois ehkä käydä reeniksellä. Tai sit meillä olisikin tässä kämpillä. Jumpsin kumpsin. Tuli opeteltua uusia sointuja. Niin niitä vois sävellellä. Ja katsella, että mitä tapahtuu. Alkaa tulla vähän viilää, mulla on ovi auki. Ui, ja mä tein makaronilaatikkoa eilen. Ja heti kun sain tuon opparin palautettua, niin tärähäytin kuule makaronilaatikot, vaikka se oli varmaan joskus 2 vai 3 yöllä valmis. Piti vähän aikaa sulatella ennen kuin pystyi nukkumaan, mutta on vähän paha tapa, että keskittää niin kovasti, että unohtaa syödä ja sitten itselle käy helposti sillä, että mä teen tän jutun ja mä alan sitten tekemään ruokaa. Mä teen tän jutun ja sitten mä teen ruokaa ja sitten mä havahdoin, että kello on 12 yöllä ja mä en oo vieläkään syönyt. Siitä pitäisi pitää parempi huoli. Muutenkin itestä. Mut sit venytteli eilen illalla, niin se oli aika kiva.
siinä samalla sitten. Aina tätä kun tein semmoista, mikäkään, onko se upward dog? Ylöspäin oleva koira, vai mikä se on? Et silleen, että sulla on niinku lantio maassa, että se käsillä nostat sinua. Eikö upward dog, eikö dork? Upward dork. Niin eikö se ole semmonen, että se niinku oot sun käsien ja jalkojen varassa ja sit sun perässä on silleen niinku ylhäällä. Mut sit, onko se downward dog? Onkohan se joku muu? Silleen, että sinun lantio on niinku maassa. Ja sitten sen niinku käsillä nostat sinun ylävartaloa ylös, niin se venyttää sinun mahaa ja selkään. Kumminkin oli vatta vähän liian täynnä siihen liikkeeseen. Meinas niinku pursuta kaikki ulos. Tulipä sekin huomattua, että ei ehkä ruoan jälkeen kannata venytellä ihan kaikkea. Nyt on kiva fiilis kehossa näin nukutun yön jälkeen. Taitaa olla tän jälkeen kuule kylmän suihkun paikka. Reality check. Joo. Saakeli, harmittaa ei harmita. Miksi me voit tehdä, miksi me voit tehdä kaikkea vaan kirjoituskoneella? Kaikki tämmöset kirjoitukset aina. Eikä varmasti kuulostaa niin hipsteriltä. Mut se on vaan kiva tapa kirjoittaa. Taka. Joo, keskiviikkona olis vappupileissä keikka tai bändin debyytti, Sähinä bändin debyytti. Ja nyt kiva silleen, että on paljon omia biisejä, ei oo silleen covereita. Covereita meillä taitaa olla 2. Josta yksi on, ei vai 3. Tequila ja Led Zeppelinin Rock and Roll ja sitten on Pink Floydin Interstellar Override. Se Interstellar Override on silleen niinku, se periaatteessa on vaan yksi riffi. Ja sitten se niinku, sit se vaan niinku on semmoista improsekoilua. Joku 10 minuuttia ja sit on taas se sama riffi. Ja sit se loppuu se biisi. Niin se on jotenkin, en mä tiedä, ihana coveri. Siinä on niin paljon vapautta omalle tekemiselle, että mahtava konsepti biisille. Mahtavaa! Ota sänkäs mitään. En malta odottaa. Me kokeilen sitä. Come on. Kerran vielä. Semmonen. Ei muuta kuin hyvät päivänjatkot. Heissuli vei.